Nostettiin purjeet ylös. Alkoi sen verran tuulee, mutta samalla tuli myös vähän koneeseen ihmetyksiä. Toi alkoi yskimään toi. Sinne mennään. Nyt on rentoa. Rauhallista. Until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ripping stick, and when she hit, Lord, she never miss. See you running around. Tänään pääpäivä. Tänään on pääpäivä. Tänään Jurmala. Hello. Moi. Lisämiehistä. Moi. Tuoreita purjehtijoita. Joko mennään? Lähet. Tuliaisia on ostettu selkeästi. Joo. Autoja. Se on Joelilla. Paha mieli. Moi. Moi. Oot ihan ihmisen näköisiä täällä. Ei oo pahaa turvotusta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mujuaton. Sitten päästään Kuka maksoi laskun? tien päälle. Mulla on ihan sellainen fiilis, että ei taju purjehduksesta yhtään mitään. Ihan nollista jo tulee. Meillä on ihan sama fiilis Tomin kanssa. 3 viikkoa tästä takana. Jostain vähän palaneen haju. Niin, ottaa yksilö siellä. Lauantai, tämän kierran mukaan niin perjantai-lauantaivää tulee olemaan se vaikein kuppa. Silloin voitaisiin olla mielellään jossain satamassa joutumassa. Tää matolikko on tässä edustalla vaikka poroavomerkillä. Tässä on niinku aika matalaa keskimäärin, että kovin lähelle rantoja ei edes pääse. Miehekäs kasa. Nyt on fousseja. Nostettiin purjeet ylös. Alkoi sen verran tuulee, mutta samalla tuli myös vähän koneeseen ihmetyksiä. Toi alkoi yskimään toi
merivesiletku sen verran, että onko se jotain huolia, ja sitten oli jotain nestettä siellä konetilan pohjalla ja sitten katsottiin, että jäähdytysnestettä ei ollut ainakaan yhtään, että olisiko se jotenkin ne sylkenyt pois. Annetaan nyt koneen jäähtyä ja lisätään sinne nestettä ja katsotaan miten se nyt pelittää. Siivottiin filtteri tästä merivesi jäähdytysnesteestä. Liittesolmua mennään. Yötä kohti. Meikäläisellä tässä 2 asti yöllä vuoro ja sitten tulee Tomi 5 tunnin vuorolle ja apukippari vaihtuu aina 3 tunnin välein. Se on miten huono homma, että on kurjen repämys, on helppo korjata. Huomenta. Se oli hyvä saldo. Ihan jees, se tosiaan pari ekaa tuntia oli vähän tiukempaa settiä. Se jossain vaiheessa keksittiin alkaa ajaa tuulta vähän eri suunnasta, otetaan nuo aallot sivusta, niin se meillä on helppo. Joo. Siellä hieman jo näkyy rantaa manner. Aamukahvi uusmies. Päästiin Väinänmerelle, niin meno muuttuu. Tuttuun tapaan hakkaava. Sen verran, että nukkuminen on aika mahdotonta. Tysin tuuli. Otettiin 1 reivi ja vähän keulassakin on reiviä. Ai. Nyt naattaa. Pakaslöörissä mennään. Apsalu näkyy jo. Ainakin aika kyllä purjeveneen. Taskupysäköinti.
Meni onneksi aika hyvin, kun olet tyynteen. Erä hoitaa tuo syöminen saman tien ennen peseyttä. Näin hieno konttisauna löytyi. Ei muuta kuin päälle. Ei. Pitkälle päästy. Siltaset siitä. Anteeksi, tuo laittaa mun sandelsia. Burger. Burger. Tunnon siis. Nam nam. Siinä video valmis. Nyt jatkossa oli laittomasti tän. Niin tuolta on diskin. Tässä kulkis vastaan oikea ulkoilun vaan. Digit or die, Tommy. I dig it. Please see the front? I like it. I like it a lot. Digit or die. Tähän mennessä tiukin aamulähtö. Kekkereitten jälkeinen aamu ja kello 9 oli startta ihan esiin päässä, kun melkein ollaan aikataulussa. Maksa jää haappi. Sitten mentiin taas Suomeen kohti. Moottorilla tuulta päin. Hetken aikaa ainakin. Nenään tuulee, mutta kaksi vaihtoehtoa, joko ottaa Hankoa kohti tai Haminaa kohti kurssia, sen väliin pitäisi päästä, mutta jossain vaiheessa rannaksi tuuli loppuu kuitenkin ja näyttäisi vähän paremmalta vaihtoehdolta. Mennään ensin sitten Viron rannikkoa pitkin siihen niin ylös kun pystytään purjehtimaan, mutta hirveästi se rannikon taida vielä pois. Purjepussi auki, vaikka tuuli on ihan hirmu vähäistä ja sekin on suoraan nenä. Täällä on tuuli, ei ole mitään. Kyllä kun pestään kaikki purjet ylös, niin saadaan semmonen 5 vauhti. Voiko avata? Joo. Se saa varmaan vetämällä ihan käsi. Avasta alkuun. Hissukseen mennään. 2 notsia, 2 solmua. Varmasti täällä tuulee 3 metriä sekunnissa. Liian hissukseen mennään, täytyy
laittaa jossain vaiheessa kone päälle, jos halutaan olla Suomessa ennen Se mikä pimeät. on positiivista, niin saa brunaa. Baby girl, you left your love back home. Left your love back home. Baby, no text, no calls, no text, no calls on my phone. Left your love back home. Oh, you left your love, I'm gone. Baby girl, I don't even know what we are. You be smiling all the time when we drive in the car. Smoking on your cigarette, you be looking nice. Tell me, no, you know that your love's not right. Mikäs täällä nukkuessa on ollut meininki? Täällä on aika chilliä. Just tuli itse kanssa mestaan. Missä ollaan? Puolesvälissä Suomella. Saatiinko me kiinni se myötätuulialue? Joo. Joo. Ollaan vissiin ylitetty tää laivaväylä. Ollaan ajoväylän keskellä. Ei oo vielä, se menee tossa kohtaa lähempänä Suomea kuin Ojastiin. Se on vielä ajoväylä. Every time you smile, every time you laugh with me, every time. Mä sinne Porkkalenniemeen päin nyt tässä vähän jiipata. Joo. Mikä se olisi siellä se kohde sit? Mitäs se kello nyt on? Get the fuck out of this now. Tuskin edes maata näkyvissä vielä, mutta lintu lensi sieltä tervehtimään. Silja Sereneeti sieltä tulee ja otettiin kuveet alas, kun tuuli kääntyi vastaseen. Kohta lähdetäänkin kujottelemaan saarten väliin, siellä jo saaret näkyvissä. Whips on your eyes, walk way back way. You know that I don't care. Whips on your eyes, walk way back way. You know that I don't care. Whips on your eyes, walk way back way. You know that I don't care. Whips on your eyes, walk way back way. You know that I don't care. Whips on your eyes, walk way back way. You know that I don't care. Streets not safe, but I remember right. Suomessa ollaan. Haha. Ehditään ehkä just ennen pahinta pimeyttä saada. Miten legi on mennyt? Tässä on nyt 7 minuuttia seisoskeltu. Ihan hienosti on mennyt. Koko legi tuolta Haapsalusta.
No lähinnä nukkuessa on mennyt täälläkin, että on nukkunut 5 tuntia tuossa päivällä. Ihan hyvin. Kipun näköinen paikka. Pannu kärähti, niin laita meidän laittukin. Ei tuu, tää porukalla uusi pannu. Ne taitaa jäädä pikkasen kakkoseksi nää saappat. Se nyt pihdit niistä. Aika kiva terne meillä on tässä. Hyvää yötä. Täällä jo lasketaan purjeita loppuleikiltä. Tässä me oli 30 mailia oli tänään loppuveili. Kotisatama näkyy jo 3 viikon purjehduksen jälkeen. Puolitoista kuukautta sitten lähdettiin sieltä. Kotka, 2 viikon Kotka-keikka tekee. Pitkä sessio. Mutta venehän on toiminut koko retki oikein hyvin ja edellisetkin retket. Ei mitään isoja ikäviä yllätyksiä. Noniin, vene on siivottu ja arki on valmis alkamaan, valitettavasti. Kiitoksia reissusta. Kiitos reissusta. Tack för reissu. Heippa! Vähän nolona lähteä, kun onnistuttiin aiheuttaa meteliä meille. Pahat metelöjäpojat lähtee merille.